Projektin hallittavuuden takia projekti ositetaan, eli laitetaan tämmöisiin pienempiin hierarkkisiin kokonaisuuksiin. Katsotaan tästä vähän esimerkkiä kaavakuvana. Eli jos me ajatellaan, että tässä on se koko projekti, sen tavoitteet kirjattu sinne, niin se voi muodostua tämmöisistä niin sanotuista aliprojekteista tai osioista, eli osituksesta. Eli jos on kyse kehittämis- ja koulutusprojektista, niin yksi osio voi olla se koulutustoiminta, toinen voi olla kehittämistoiminta ja kolmas voi olla vaikka sitten tiedotusosio. Ja tämä koulutusosio voidaan jakaa sitten esimerkiksi koulutuksen suunnittelu, toteutus ja arviointiosioon. Silloin sitä osiota on huomattavasti helpompi käsitellä, kun lasketaan aikatauluja tai budjeteita ja kustannuksia tai arvioidaan työmääriä. Ja vaikka tiedotusosio, jos mietitään, että mitä siihen voi liittyä, niin siellä voidaan jakaa esimerkiksi projektin ulkoiseen tiedottamiseen ja sisäiseen tiedottamiseen ja vaikka tiedotusmateriaalien tuottamiseen. Eli näin saadaan pohja sitten näiden suunnitelmien tekemiselle ja päästään pienempiin tehtäväkokonaisuuksiin.